Moi. Moi. Mitä luo, mitä? Mitä touhuat, mitä? Mitä sä touhuat? Niinkö? Niinkö? Mitä tapahtui, mitä? Kerro kaikki, kerro. Kerro kaikki, kerro. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Tuo semmoinen kamera. Tuo semmoinen kamera on. On. No. Mitä nyt? Mitä? Mitä kerrottavaa? Tässä moi. Moi kaikki. Mä olen pikku Lua. Terve. Niin. Mitä sanottavaa? Kerro äidille kaikki, kerro. Niinkö? Joo, mä oon samaa mieltä. Oon. Samaa mieltä. Ih. Samaa mieltä. Piip piip. Piip piip.